Time to jump. Hawk out! Blinded. Enemy spotted. Right, this one can be saatana. Reload. Joo, kierros vaan päälle. Nice. Reload. One enemy remaining. Oi, Juku. Reload. Light planted. Oi, Juku. Oi, Juku. Tuma on paska. Se kaikki menee yks kerran vittu. Tuliko se oliko se eilinen peli? We're not at a science fair. Get rid of that shit. Mikä on tommonen, uskini näin? Joo. Kato, pidäpä tätä. Siinä on tämmönen koira, kun sitä pitää. Aha. Oi, näköjään. Saat sen. Sillä koiralla on hattu päässä. Ei sillä oikeesti oo, mut se näyttää vähän sieltä. Return to dust. Se on sör koira. Oi vittu! Spike down. Ai niin, mulla on spike. One enemy remaining. Olisiko oli paska päällä joku? Hei, siinä on semmonen hauska. Burn bright, sen tuhnossa. Need a drop. I can buy for you. What do you want? Opponent killed. Hawk out. Light planted. I got the spell on you. One enemy remaining. Teleportista. Enemy spotted. They were not shooting. Good job. They should give up now. Save us the effort. I can buy for you. Wow. What do you want? Haluatko joku muu ottaa pommi? Tarvitsi joku asettaa. Mä voin ottaa bombsis. Ei, mä en oo tehny yhtään mitään vielä. Oot kuollut kaksi kertaa. Klassikko. Ei, sä oot kuollut vaan kerran. Mä oon kuollut kaksi kertaa. Oh, sullakin. Mä en ole kukaan viimeisenä. Mä vaikuttaisin sulle automaattisesti katsotaan, kuka tahansa on viimeisenä tossa listassa. Älä aliarvioi itseäsi. Reina loppi sit. Oh, fuck. Ai niin. One less. Mennääks vittuu tästä? You should run. Joo, Reina loppi. Hawk out! Hawk out!
olikin juuri näin puolella. No ei ainakaan sinne kulmaan sitten. Niin, mut ei ollut siis mitään minne meniselle. Mä ois lähtenyt sinne ihan toiseen puolelle. Se kulmien se meitä on ihan paljon. Mut sä vaan heit liikkuu sieltä. Siis mikä kulma? No sinne ihan kulmaan, sinne Hevelin lähelle. Toi kulma. We need the spike promission. Jos sä katot vasemmalle. Eikö sä katot vasemmalle? Keko voi kattoo Hevelin sulle. Ja Ruusu kattoo taakse. Jos sut ammutaan... Sä ylhäältä ei nää siihen alas sen, kun hyppää alas. Niin. Aaninen. Sit kun sä liikkeen, niin sä vaan ammut jonkun. I'll handle it. I got spike! Here. Enemy spotted A. Varmaan se Reina ei toi nää haastaa. Mikä persmyyrä. Kuinka paljon tuo aalto oli? Toi... Ainakin kolme. Toi on kolmas. Okei, se on kaksi. Aika vapaasti se sai tilaa. Oppi jos tää oikein. Enemy removed. Put down. Ei minun kuollut. Mut utalle voi pääntää. No charges left. One enemy remaining. See? No, that's good. That was good, but we are not done. Just kun mä unscopasin, se tuli sieltä, se killjoy melkein kuoli. I can buy for you. What do you want? Haluatko joku tän opin? Tässä on skinny. Tää Joru ei oo. Joru ei tee mitään. Joru haluu vittu joku stingeri. Se on ehkä tämmönen stingeri entusiasta. Se mun mielestä sillä oli jo stinger, sit se droppaa stingeri. What? Ah joo, se ostaa vissiin koko ajan vaan stingerin. Ja sitten se vaan koko ajan ostaa kaikille muille jotain. Varmaan se Reina ei enää oikeesti tuu tänne, kun vaan voittaa se kaksi. Vittu mikä persnaa. Järkevä. Teleportista joku. Joo. Ai se kuoli. Miss Killjoy on? You fought one enemy remaining. For you. Sovikin tossa. Tulee takaa. Joo. Niitä on. Balkoni. Wow. Nyt tulee, eikö? Ei tullu. Mikä shotti? Piu piu piu. Pääsi se melkein saajille. Nää on vielä luovuttanut. Ei, ne varmaan luovuttaa seuraavalla kierroksella. Siinä ei oo rahaa oppii, sen takia se ei tuu nyt haastaa. Mikä luukuseli? Tukee. Haluuks joku tappi, et mä voin ulttaa? Ei. Anna mulle. Ai, okei. Okay. Anna. Nyt joku sä. Ai saatana perse. Oi oi oi. Sä ulttasit tuohon. Jep. Cutting through. Sähän ootet, niin mä voin ottaa... Eikö se otti sen? Loppi. Samalla.
katso taakse. Se jätti oppi, se tulee tuolta konektorista, mikä toi on. Niin. Se... Killjoy, se ei mitään haju. One enemy remaining. Mä näin sen perseen. Täällä alamuksen tekee tosiaan. Joo. Ei pääsikäs mihinkään. Ei mitään. Voi kuvaa saitakin, kun tappaa sen. Mä sotas. I'm out of here! Teleport, teleport. Ai, ei tehi. Oi, oi, oi! Postina osu kolme eri tyyppiä, mitä helvetti. Miten Sky sai assistin tosta? Mitä vittua? Saanko mä opin takas vai... Sky sai assistin tosta tossa, kun oli pommi. Haluatko pitää sen? Ei kota vaan. Mä plättäsin se pommi varmaan sen takia. En mä sano ampua sinne. Haluatko sä pommi? Purru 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 purru. Noniin. Time to mobilize my pack. Haastaa feiti tai jätti. I'll handle it. Oho, sori. Here. Here. Ei tullu haastaa. Tyhjä tää puuka. Joku on me jätkä tää taitin. Killjoy on myös taitin. Enemy spotted me. Let them try to get through me. Se kestää niin kauan lataa se seuraava tuti. I can buy for you. What do you want? Ottakaa... Joku toi spikyspakki. Mä voin lähteä... Kurainen. Ulttaamaan. Spögis. Eikö aioks sä ulttaa? En mä tiedä. Molemmat ulttaa. Okay. Niin mä ajattelin, että jos Keko ulttaa, me voi mennä niitten kaalien perässä. Seek them out! Here we go! Found one! Someone's in! Never mind! One of us wants to kill money! Your duty is not over! Reloading! Healing at ease! That's embarrassing! Light planted! Hawk out! One enemy remaining! Tää on aika hyvin tossa Stinger, kun miettii, että se on kuitenkin Stinger. Sä kostit sillä on. Varmaan joku maailman top 3 Stinger. Ei sinua. Sinä on ollut Jetti ollut loppi. Tuolla on ainakaan ollut enää. Who need something? Mä ammuin sen Brimmin. Sokea päähän. I can buy. Who needs what? Kaikki aseet on tälleen... Vähän niinku värikoordinoitui nyt. Ai onks sun tommonen oppiskini? Vai onks toi sun? Mulla on nyt tää, ei mun, siis mä löysin tän. Sit se on toi. Aika hyvä. Pinkil, pitu perseel. Pinkil perseel. Se on ihan pitu rohkei millään vahaa. Joo, se menee koko ajan vaan se. Reloading. Ei vittu, no. Player standing. 144. Me kyllä otti aseen. Nyt se on siinä ylhää. Nyt se hyppäsi alas. Vittu. Teemme siitä 17. We know what we're doing. Trust each other and we'll be fine. Oliks se vielä... Voit vaan kurkkaa sitten. Pa. Sä oot
droppas ton stingerin sen sieltä se myynnissä. Se ostaa monta stingeriä. Ehkä... Ehkä sen pitää ostaa aseita. Miksi perse ei näe tuolla? Maasoke. Spike down B. Kiva joskus sen näen noin vihollisia. Tää voittaa tää Stinger, se on Phantom, kun meitä molempia pää. Fake teleport. Kappa. I got a spike. Tää menee teleportissa. Kappa. One enemy remaining. Hyvä. Mikä kattoo tää? I planted. Decoy. Vähän mihin tää on pläntänny. Kuhan sua ammuta selkää. Mitä on hyvä, kun sitä pystyy kattoo meidän ketään. Mä menin vaan tonne olettaen, et se tuu mukaan. Mitä mä katoin? Mä katoin just kartaa. Tää on tämmönen bitweasel. Niin se on varmaan väliä, kun tuo niin rataa. Siis... No nyt se haluu, kun se kaikki rahansa. Milloin on Stingeri maassa? Ostakaa minulle. I need a drop. Thank you. Thanks. Milloin on Stingeri? Miks sekin Stinger? Try not to die. Okay. I'll handle this. Ai vittu, moni ostaa abilit jo. Kuulen tän. Brimstone's dead. Oi vittu. Jorun takapäin tulee tyyppejä. Voitte mekin vaihtaa saitsia. Aa, ei mulla spike. Joo. Go, go, go! Oi, törmäsin laatikko. You should run. The hunt begins. Switching sides. I go fast. Stingeriä siellä jättiin kertaakaan. En mä ehtin ampua sen. Fuck. Mulla oli vitu 500 millisekuntia reaktiaika. Perkele. Mä aina katoin sen patchin ja sitten mietin, että mä ehkä pitäis ampua tätä. Ja sitten tuli tulokset, että no ei ehkä kannatakaan, ja sit se kuoli. En mä ehtin tähän päätöstä. No sä et ehtinyt noin pitkään. Sitten sä kuolit. Nää vaan se hiukset, mietin sinne, mikä vitu valkoinen pallo tossa tulee täältä. Ai jahas. Tietenkin paromia on päähän. Reina. Hei, mitä? Älkää enää ikinä, mutta kuuntelua sitä peliä.
Another fight? Clean slate. Let's leave whatever happens to the past. Varmasti interest. On varmaan pakko. Ajattelit sä snaippaa sillä? Tai Stingerillä. Kun se näyttää vähän nyt siltä. Aha, tänne tuli smoke. Joo, mä tuun sen. Toru lähti jo fläkkään. Bunch of guys, ei! Enemy spotted, ei! Tulee vuorotellen, vaan tulee ärsyttävästi. Tää ympiimmin. Spike down A. Remaining. 100 killjoy. Chalo. Missä on se killjoy? Se oli... Joo, se oli. Tuolla. Sori. Ottiks se just sen? Oh, ei. Mitä vittu se ei syötä vaikka? Tiiä. Teekö se jotain pahuuksia? Mä ammuin sen... 30 seconds left. Jätin. No scope. Mitä vittua? Vitu kusetusta! Mä selvitän tätä seuraavaa shottia. On se ei. Ja. Onko se oikea vai vasemmalla? Oikea. 10 seconds left. Ei halua säästää vittu tosta Marsa. Ei voi säästää. Mä tein siihen damagea. Ehkä. No se, mä tein siihen 100. Aa, no sit mä en tehnyt. Him. Oh, you naughty wackus bunkus. Listen up. Well done before they kill us. Wackus bunkus. I need a drop. Need a drop. Thanks. Ei oikein rahaa. Ei rahaa osta. Ota alkaa. Spectre. Alkaa. Mä en oo tätä vitun marsalea. Se ei tiennyt sitä. Jos osuu päähän, mä en osu. Täältä tulee. Oh, wait, enemy A. Decoy. One enemy remaining. Spike down A. Ei persistä. Hawk out! Tulee. Now get out. Niin. Hei. I'll outshine all their aliens. Tarvitsi joku mitään jotain. Gun here. Mä tarvitsin pyssy. Mielun. I need a drop. Thanks. I need a drop. Se droppas just kaksi stingeriä sen enää, että ei sitä koosta se stingeriä. Se on Stinger, boy. Meillä on yksi kunnon ase. Stingy boy. I was like the fuck you, what the fuck? Tulee taas alle. Joo. Tullaan! Voi vittu. Someone's A. Hawk out! Reloading. Down A. One enemy remaining. Spike A.
fail. I know what must be done. Reloading. Tarviiks joku vandalia? Ei kiitos. Mä voin mennä pitää tonne, mulla olisi ihan vitusti rahaa. Voiks joku teistä? Ei. Oi saatana. Toi Joru vaan kuoli. Mä en sille ostamassa mitään, se myy ne kaikki. Mix over. I'll handle this. Oh, tän tulee. I am very stakko, I am very stakko. Fuck Reno. Voi selvit. Oho. Lolleroinen. Spike down B. Nyt toi vitu. Tinki paska. Vittuun. Heal up squad. Oh, pääsin tää lähemmäs. Eliminated. Reloading. Kakkosen tää. Ne tulee molemmat tuolta. Joo, tulkoon mulla. Mulla on jutke. Last player standing. One enemy remaining. Mitä vitussa se ei kuollu? Saapu mua päästä. Miten se ei kuollu? Mä tein sen 111 damage. I don't care if there are 5 of them or 50 of them. I can buy them. What do you want? Help a girl out, won't you? Cheers. Hey. Oh. Okay. Mitä? Ei siis joo. Hyvä. Hyvä, että on. Don't hold back. You're done. Miks ne ikin tuu tänne vitu B-longiin? Sitä Reinaa pelottaa. Sikä tolle. Okei, mä tuun läpäri. Okei, tarpeeksi nopea. Joo, mäkin ajattelin. Mä olin varmaan liian läheltä jotain. Missä se Reina nää on? Se on se sisää siellä, niinku, missä sä olit äsken. Siin kuolin tonne. One enemy remaining. Just yes. Healing. Nyt se ottaa mun opin, se on tuttu. Oppi. Mä me ottaa opin. Aa, ellei sä halua sitä hienoa... Ei mun tarvii, missä se oli? Sinne minne sä tapoit, Leena. Sari, sari. Match point! Let's end this. My stinger. New drop. Salamat, thanks. Kun stinger toi. No charges enemy left. Spotted, eh? Prepare for hellfire. Your duty is not over. Anyway. One enemy remaining. This feels different.
difference. Look out! Rinno näytti jälleen. Oi vittu, tää sai Stingerin se vika tapa. Mä menin treidään itteni siihen killjoille. Mun ei pakko kattoo se, koska muuten Keko ehkä kuolee ja Keko joutuu treidään tuohon. Tää oli hyvä. Varmaan Keko sai eniten ACS. Kaikki tapot oli mobilla. Mobilla. Hyvää työtä. Mä en tappaa ketään millään muulla se. Melkein meni toi Eevri ohi. Se olisikin ollut. Kyllä mä Vandal